täytyy tunnustaa, kun Matilda sanoi, että paikka tarvitaan jo tänään, minua hermostutti. Mutta sinun kanssasi? Tiedän, että teemme sen ajoissa. Mikään ei voita parasta ystävää, vai mitä? Kaikki on mahdollista, kun tuntee toisen niin hyvin kuin me toisemme. Mitä tuo oli? Jokin hirviö hyökkää kaupunkiin tai jotain. Mikä se nyt on? Joku olento ikimetsä vai? Se taitaa olla jonkinlainen mörkö tai jotain. Sanoitko mörkö? Se löysi minut! Mistä sinä oikein puhut, Bonbon? Minä en ole Bonbon, vaan erikoisagentti Sweetydrops. Minä teen töitä Kangerotin salaiselle hirviötiedustelulle. Tai siis tein, kunnes mörkö katosi Tartaruksesta jokin vuosi sitten. Mitä sinä oikein selität? Kun se karkasi, koko toimisto piti häivyttää. Kaikki todistajat järjestön olemassaolosta piti tuhota. Celestia vaati kiistämään aivan kaiken. Mitä? Se mörön pyydystäjä olin minä. Minun piti piiloutua tänne Ponyvilleen ja ottaa nimi Bonbon. En arvannut, että se löytäisi minut. Mutta nyt se löysi. Tarkoitatko sinä, että ystävyytemme perustuu valheelle, vai? Olen pahoillani. En voinut kertoa turvallisuutesi vuoksi. Mutta lounaat, pitkät keskustelut, penkit, joilla istuimme. Oliko kaikki valettaa? Se oli todellista. Olet kaikkein paras ystäväni. Minun pitää piiloutua väkijoukkoon ennen kuin joudut vaaraan. Tavoitan sitten häissä. Selvä, mutta tästä kyllä vielä puhutaan!